Ei siis, ei! Ihan low! Ota se siitä, kun se tulee. Se on ihan low. Ikkuna toi. Smokit niin, että mä pystyn nyt tekemään mitään. Niin, niin mitä siitä? Niin. No umako. Katsotaan joku mukaan, niin tää on ihan pelleitä. Siellä sitä legacyä, niissä on aina hyviä. Rankka. Rankka! Purkaa, purkaa! Ei purra. Miss. Perään, perään. Juoksu. Sattu. Missä toi? Mihin? No, mä ei nyt. Mä kattelin jotain karttaa. Siinä osuin vähän. Oi! Valot meni. Mä edun plänttää huon. Mä näin sen, mutta mä en saanut sitä. Saamari. Näky siinä, eikö sä nähnyt? Siinä niin! Eikö sä nähnyt sitä? Sulla kyllä olis. Purka. Purka. Ei purka. Se ois saanut. Sillä on kyllä... Joo, sillä on toi perityyli. Se on ihan eri. Joo. Onks toista? Hyvä! Varo, ettei puukot. Sano heti, jos on syy. Olla vastassa, kun on ollut aina 200. Mä yritin puukata.